Moikka kaikki! Mä oon pihalla. Ja mä tulin avaamaan tän, niinku mä sain Rainbow Catilta kirjeen. Ja mä niinku avaan sen tässä näin täällä ulkona, koska täällä on paljon valoisampaa ja näkee paremmin. Tai niinku tän kirjeen sisällönkin ja näin edespäin. Mä en siis itse ole nähnyt näitä piirustuksia vielä. Ei mitään. Oh my god, jotain niin hienoa. Oi voi. Tällä paperilla piirsin vaan sun hahmoja, en mitään erikoista siis. Tässä on jotain pientä. Huomenna laitan postin ja nyt koitan piirtää jotain. Katsotaan tuleeko mitään. Sitten toi anatomia. On jotain hienoa. Upeaa. Sitten niistä tämmöisen sibiversionkin. Mukava on surkea niissä. Niin ihanaa, jos se röjää kaikkia. Osaa todella hyvin. Se meni nukkumaan, mutta ei kertakaan. Miten se meni tekemään? Oi, ai. Tässä on Jorome, katsokaa. Tuossa on Elsta. Siinä ei ole mitään hiuksia tai mitään. Ja tuossa on aita, molemmat noi on aita. 16. Siinä on 16. En mä tiedä, mitä se. Oi Samperi. Se mentiin tuulen vietäväksi ja nytten. Oi voi. Sitten teki tämmösen kirjeen tähän. Ja niin. Mä en tiedä kulusta, saas mä lukea tänne ääneen. Mä luen tässä jotakin itse läpi. No. Tää on kumminkin ihan sotkus, kun saat tän. No jaa, vihdoin kesä. Jep. Onneksi on kesä. Aurinko paistaa, nyt on lämmin istua tuossa pihalla. Nyt vaan aika sateinen aloitus. No joo, todellakin aikas sateista on ollut nyttenkin, vaikka nyt ei ole mikään alkukesä edes enää. No tänään on ollut peltotöitä ja navetas käynyt. On myös. Niin on vähän väsynyt olo, plus on sairas. Voi. No et sä nyt varmaan enää. Eikä mä tiedä. Milloin sä oot kirjoittanut tän? Vaan kurkkukipeä. No kurkkukipeä ärsyttää niin paljon, että se vaan vaikuttaa kaikkeen. Ja navetalla meinasin saa hermoromahduksen. Vasikoiden kanssa. No voi. Oi voi. Niin meiltä nyt juodaan ämpäristä. Mutta hyväkin se sulle nautit kuvasta. Oi, kyllä mä aivan varmasti nautin näistä ihanista. Mä näen täältä ei ole spoilauksia. Ja kyllä mä nautin kaikesta. Oh my god. Se on söpö. Tui. Kyllä näyttää taas sulta. Katsokaa miten söpö se on noin varustukset ja kaikki toi tyyli ja toi. Miten sä voit osoittaa? Oh my god. Mä toivon, että sä et loukkaannut mun mitään, kun mä en osannut ihalla sitä tarpeeksi. Siis ihailin sitä, mä en osaa sanoa mitään. Oi Samperi, miten mä onnistun tässä oikeesti? Mä tiputin sen taas. Oi Samperi. Oi mä näin sitä Jackie ja Venniäkin. Oh my god. Mutta tässä on. Musta on omia meidän nimiä, voi kamala. Mä siis tiedän, että on ton. Tää on D. D hän on tässä. Oi, hän on ihana. Hän on ihanus. Oi joo, tää paperi on joku suunnikas. Hehe. Tykkään noista korvista. Niin joo, sen korvat on ihan kivat munkin mielestä. Tällä sataa ja eilen on tässä pellolla töissä niinku sua kiinnostaa. Sitten kyllä mä kiinnostaa. Mutta se on rakkautettä. Voi. Saatiin kuitenkin homma valmiiksi. Meidän kesälomalla tehdään töitä melkein päivän nyf sekä sitten. Ei sitä saa kummiskaan valittaa. Hyvää päivän kautta ilman jatkoa. No, nyt on oikeastaan ilta. Oi, ensimmäinen Artie Jamesista. Oh my god. Se on ihanuus. Minä tykkään.
Tää on niin ihana. Katsokaa sitä. Näettekö sitä? Miten näet? Se on niin ihana. Ihanus. Jokin ilme ja sitten vähän tui. Voi sinun kopalla. Oi. Katso sisällä jotain stämmiä. Joo, moika vai. Oi, tää on se mun hahmo. Mä niin haluan hyväksyä tämän sinun tämän. Mä siis laitoin sillä tosta hahmosta vaan pään, niin sitten mä annoin sen tähän niinku lopun kuvioinnin. Ja mä hyväksyn tämän kuvion. Se on niin ihana. Se on niin ihana tehdä mun hahmossa videokoneelle. Jonka on oikeasti yli 5 minuuttia. Mä oon silleen, mitä mä oon ollut hidas katsoessa näitä. Vaikka mä luulen, että mä en oo katsonut näitä kauaa edes. Oi, Samperi. No, eikö mä sen voi... Oi. Ai, hän teki... Oi, tää on sen sun kaverin tekemä. Oi. Se on upea, minä kiitän häntä Facebookissa. Hänkin osaa pitää hyvin. No, tassutkin näyttää niin upealta. Tui. Oho. Ja sitten täällä on 16. Oi, täällä nyt ei pitäisi enää olla enempää. Joo. Tässä on upea kirja ja mä todella tykkään näistä kaikista. Ja mä olen todella tunari ja tiputin nämä. Mutta niin, mutta siis mä tein sulle vastauskirjeen. Tai semmoisen hienon jännän jutun. Mä pidän sinne kaikkea. Mutta niin edespäin. Et oli tosi ihania ja mä kiitän sua todella paljon, koska sä osaat piirtää niin hyvin. Ja sun tyylisi on niin älyihana. Sä oot ihana ihminen muutenkin. Tässä on tää. James, ihana näköinen hahmo, mutta mä en osaa piirtää. Nos, Abigail. Mikä oli sun todistuksen keskiarvo? Jossain kysyy, mun oma oli joku 9,6. Ja koulun paras on sellainen hikkä. No siis mun keskiarvo ei todella ainakaan niinku ole mikään hyvä. Et mulla oli niinku 7,6. Että joo, moi. Panostus on erittäin hyvä ja näin edespäin. Mä vaan oikeesti jaksa. Mä en vaan pysty oppimaan asioita niin hyvin tai mitään. Niin joo, mut minä kiitin jo, mutta mä kiitän uudestaan ja mä arvostan tätä kirjettä, koska oli niin ihanaa ja odotin tätä innolla. Ja joo, kiitän. Hehe, moi, oot ihana.